Sanotaan, että tietyllä tavalla auttaa niin kuin jaksamaan on se, että se voi sanoa, että tämä parisuhde toimii sille, että meillä on kuitenkin kummallakin maatalousalan vankka koulutus ja tiedetään, mitä me osataan ja pystytään olemaan niin kuin siitä ylpeitä siitä omasta ammattitaidosta. Ja tietyllä tavalla myös se, että maatila on meille koti, se on meille työpaikka. Meillä on lapset, kolme poikaa on varttumassa tässä, niin he myös näkee tämän meidän ammatin hyvin tästä läheltä. Isä ja äiti lähtee aamulla töihin, mutta tulevat tähän pihan toiselle puolelle ja ovat tietenkin sitten taas illallakin navetalla, mutta he pääsevät jo pienestä pitäen niin näkemään tämän maatilan arjen ja mitä maataloudessa tapahtuu, että ollaan niin kaikki tietyllä tavalla tässä yhdessä. Tietysti auttaa myös jaksamaan se, että kummallakin on harrastuksia ja niihin niin välillä pääsee sitten irrottautumaan niihin omiin harrastuksiinsa. Ja tietyllä tavalla myös se, mikä auttaa jaksamaan, on se, että on semmoinen, voiko sanoa, semmoinen verkosto muodostunut maanviljelijöiden kesken. Meillä on kuitenkin paljon maanviljelijöitä tuttavia, että pystytään vaihtamaan, vaikka ei konkreettisesti tavatakaan jatkuvasti, mutta pystytään myös vaihtamaan ajatuksia puhelimitse ja sähköpostitse ja silloin tällöin näihin yhteisiin rientoihinkin osallistumaan, että sekin auttaa sitten jaksamaan, kun on samanhenkisiä ja saman ammatin ihmisiä. Ja se on se ammattiylpeys, että setäni joskus sanoi, kun oli pieni poika, että opettele tekemään niin, että aina kirjoitat nimesi alle.